poriton, varpuuseni onneton. Pienen pirtin portaalla oli tyttö puoli. Kuin se alus meni, mä en muista. En mä ole lapsonen, lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivaasta. Varpunen pienoinen, jonka annoi köyhälle, oli pieni veljesi. Se on vähän varattu tuo Jarmon sänky. Eikö Jarmon sänky on vähän varattu, molemmat? Vittu mun sängy. Ei se on varattu koko aika. Perkele! Molemmat haluaa siitä. Helvetti mun sängystä ukko pois. Toinen on. Etkö sinä perkele? Etkö sinä tunnissa visut? Voi saatana! Niin. Laitas mä menen ja sinne. Minä sit sanotaan. Ei mitenkään. No, Ei täs vai. Nyt perselässä. Eikö laulu hienosti tuo? Hienosti. Se on Markku Mehtolankin lempilaulu. Mä olisin voitu Mistä se johtuu, että se Varpunen ja niin Markkukin laulaa sitä? Laulako oikeesti? Joo, ainakin mun takaperin Kalanesti. No voi hitto. Hän sanoi, että se on, tai Jani, että se on kuulemma kaunein joululaulu. No niin se onkin kaunein. No, ja sit mä kuulin muuten televisiossa, että sielläkin sanottiin, että Televisiossa se on mulle älytön Vesa. televisiossa sanottiin, että se että kaunein joululaulu. No, kaunein. Ja siinä se oli, että joku, mikä se oli tehnyt sen biisin, niin, että oli tehnyt niinku, Onko muisto ole? Lapsen menetyksellä. No joo, kun se yksivuotinen lapsi kuoli, niin silleen. Niin, joo, sä sanoisit että kerran ennen, että se Joo. oli sit se Kyllä, aivan. tosi totta. eri asia. Että. On totta, Mooses, mutta niin kyllä näin on. Niin. Ei, no ikävähän se on siinä puolesta, että lapsi kuoli, mutta mutta Niin, mutta sä sanoit joskus jonkun eri biisin. Ja mikä se joululaulu sit oli? Eikö se ole joku muu, joku naisen laulu? No voi vettä. Voi hyvää tavata. Ja kenen lapsi kuoli? Se mikä on tuo säveltänyt tuon laulu äsken. Niin tää laulaja, mikä nyt lauloi sitten, niin hei, mä otin tästä, onko sä sun Ei, kun? se laulaja ei ole se, mikä se lapsi kuoli. Oli. Oot sä hiljaa, ja peittu paljon hiljaa. Ei pidä paikkaa. Oli. Oli. Se ei pidä kyllä paikkaa. No kyllä se säveltää. Sen lapsi kun oli 1-vuotiaana. Joo. Ja se teki se Varpunen jouluaamuna. Ja kuka sen kirjoitti ja kuka lauloi? Joo, mut. Nyt No ne on jo olla nyt sitten, olla nyt viisaita, kun ollaan